No niin, ollaan täällä Peurungan hotellilla. Vastapäätä Vartavekia istuu Kärppien U18 joukkueesta Joona Karvonen. Mitäpä äijä? Ei ole mitään. Hyvä peli. Joo, teillä on just takana tuossa Kärpät S-peli tälle viikonlopulle. Turnauksen avausottelu teidän osalta. 5-4 voitto siitä. Minkälaisia fiiliksiä pelin jälkeen? Ihan hyviä fiiliksiä. Ja ei mulla oikeastaan muuta. Hyvät fiilikset. Saatiin hyvää voitto kotiin. Niin, onko tärkeää tämmöiselle viikonlopulle, että heti eka pelistä otetaan voitto? On se tärkeää. Kauan eka peli, niin hyvä voitto ottaa tähän alle ja huomenna sitten pelata. Kyllä. Tuota, minkälainen sulla on, oliko se viime kaudella niin tuossa CSM-sarjassa? CSM-sarjassa, kyllä. Joo. Ja nyt tälle kaudelle sitten tähän pykälään ylemmässä. Kyllä, pykälään ylemmässä tälle kaudelle. Joo. Minkälainen Joonaksella on tausta? Mistä oot lähtösi ja ootko aina Kärpissä ollut? Iistä kuule kotoisin oikeastaan ja sitten Ahmossa pelannut, eli ensimmäiset vuodet sitten tullut Kärppiin, E-junnossa tullut Kärppiin pelaamaan. Sitten pelannut täällä. Okei. Haukiputtaa Ahmoista lähtee. Haukiputtaa Ahmoista kotoisin, mutta no nyt Ouluista Iistä. Joo. Missä vaiheessa siirtyit Kärppiin? E1-sissä. Joo, okei. Aivan. No onko aina ollut haaveena tuo, että pikkupojasta asti, että jossakin vaiheessa Kärppiin siirtyminen tulee? No on se ollut aina. Okei. Onko tässä paljon tuttuja sulla? Onko uusia tuttavuuksia tässä joukkueessa? Ei ole ketään. Kaikki on tuttuja. Vaikka siinä on niin kuin 0-4, 0-5 ja onko 0-3 ennen? Ei ole 0-3, mutta kaikkien kanssa on pelannut ennenkin. Okei. Okay. Onko se aina ollut puolustaja? Aina siinä on pienempänä tietenkin ollut hyökkäjä puolustaja, mutta enemmän puolustaja on ollut. Kärpissä tietenkin nuorempana pelattiin molempia paikkoja aina. Joo. Nyt se on vakiintunut puolustajaksi. Miten koet, Joona, mitkä on sun vahvuudet tuolla kentällä? Luistelu ja puolustuspeli ja semmoinen varmaan syöttäminen joskus, mutta enemmän luistelupeli ja puolustuspeli. Joo. Syöttely mainittiin niin. Kans tuossa. Onko ennemmin sillä lailla, että kun näet kaverilla paikkaa, niin pistätkö mielellään sinne kiekkoon? Mielellään syötä. Aika semmoinen syöttelö. Okei, että ennemmin laitat syöttöä, mitä se, että lähdet viivasta toimittamaan kiekkoa maalille? No kyllä mä mieluun viivasta ja toimita. Okay. Viivasta, mutta muuten tykkää syöttää. Joo, onko sulla joku idoli, ketä oot seurannut, että no. Tuommoinen mäkin haluan joskus olla? Tietenkin Miro Heiskanen, tietenkin kaikilla varmaan on, mutta Keil Makari. Joo. Alkanut niitä vähän kattelemaan ja hyökkäspeliä, jos haluaa kehittää, niin niiltä hyvä oppia. Joo, tuo on kyllä kova tuo Heiskasen luistelu. Sullakin hyvin näytti jalka liikkuvan tuolla kentällä, mitä seurasin tuon peliin. Se oli eka peli vissiin, vai kävinkö viime kaudella jonkun teidän pelissä? Kävitsä meidän jonkun peliselosta. Joo, mutta tämä 05 ikäluokka ei ole mulle niin tuttu, mitä 06 ikäluokka esimerkiksi. Mukava Joona tässä tutustua ja mukava nähdä, oli selostaa teidän peli huomenna lisää. Kohta pääset tästä iltapalalle, niin mä en sua kovinkaan vaan piättele, mutta istutaan täällä Peurungan hotellilla. Eikö hienot järvimaisemat? On hienot maisemat ja näyttää, että olisi golfkenttä tuolla takana. En ole ihan varma. Joo. Onko itse golfia kannat pelaa? Kyllä, pelaa ne kesäsi. Okei. Onko golfin jääkiekolla tavallaan semmoinen vastapaino? En mä nyt tehdä se mitkään vastapaino, mutta se on mukava laji. Joo. Onko muita mittapallopelejä golfin lisäksi? Tykkääkö tennistä, sulkapalloa tai mitään? Sulkapalloa tykkään pelata ja ennen pelannut pesäpalloa. Pesäpalloa pelannut? Okei. Okay. Missä pelasit pesäpalloa? Pelasit koko milloin lopettanut pesäpalloa? Urheilissa pelasin ja taisin lopettaa E vai D junnossa. En muista loukkaantumisen takia. Joo. Voitko sanoa tässä, että mikä tuli? Käsi sinä meni, tuo olkapää meni vähän. Menikö heittokäsi niin sanotusti? Joo, heittokäsi. Tuli repeämä olkapää tai joku rasitus repeämä. Joo, ei tästä silloin pysty paljon palloa nakkelemaan. Ei pysty paljon enää nakkelemaan. Joo. Onko hyvä joukkue teillä? On hyvä joukkue. Kaikki on hyvässä kunnossa ja peli kulkee. Onko henki hyvä? On hyvä henki. Sehän on tärkeää. Se on tärkeää. Joukkueurheilussa. Ja onko tämmöinen reissu, kun pääsette tänne Peurungallekin ja bussilla joukkueen kanssa, niin nostattaako nämä sitä joukkuehenkiä ja yhteenkuuluvuuden tunnetta? Totta kai nostattaa, että saadaan yhdessä olla ja päästään pelaamaan yhdessä. Miten koet, Joona, tuolla pukukopin puolella sitten, minkälainen rooli sulla siellä on? Tykkääkö olla äänessä vai kuuntelijan roolinsa enemmän? No, molempia. Riippuu ennen peliä äänessä ja tykkää olla enemmän, mutta semmoinen normaali tai semmoinen niinku molempia. Joo, onko daily roolissa koskaan? En. Kuka vastaa DJ-hommista? Soukka. Soukka? Minkälaista musiikkia tänään kuuntelit tai S-peliä? No, huoltajan mielestä
huonoa, mutta omasta mielestä ihan hyvää oli. Huoltajako ei tykkää teemme? Pasi ei tykännyt. Jaha, Pasi ei tykännyt. Okei. Okay. Minkälainen huoltaja muuten Tuomalan Pasi on? Vähän mukava ja välillä komentelee. Ihan tykkää. Tykkäät Pasista? Tykkään Pasista. Kyllähän Pasin kanssa pärjää. Niin, molemmat on Kalevi ja Pasi mukavia. Joo, kyllä. Onko näin, että sulla vähän sukujuuret viittaa tuonne Kemijärvellekin? Kyllä viittaa. Isä tulee Kemijärveltä. Isä tulee Kemijärveltä? Okei. Okay. Tuleeko Kemijärvellä käyttää? Ei, oletko kerran tai kahdesti käynyt elämässä. Joo, joo. Ja sieltä on aikanaan tullut tuota noin, niin sun... Isä, joo. Isä on tullut niin aikanaan on... sieltä. Joo. Kelle haluat lähettää terveisiä? Laitetaan vaikka isälle ja äitille. Ja ukille ja mummolle ja papalle. Lähteekö tädille terveisiä? Jenni tädille ei lähde. Sille ei lähde. Miksei Jennille me terveisiä? Oli vähän 16 kisan näköjä vähän villiä menoa ollut, kun partavien kanssa oli päästynyt yhteiskuntaan. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta. Joona Karvonen ja Partaveke toivottaa sulle kovasti tsemppiä. Kiitos samoin. Kiitos.